Suomessa on 27 virallista kansallismaisemaa. Tunnetuin niistä lienee Pohjois-Karjalassa sijaitsevassa Kolin kansallispuistossa. Sinne tekivät aikoinaan häämatkansa sekä Jean Sibelius että Juhani Aho. Nykyään Kolin huipulla on myös vietetty häitä. Eniten päävoittoja on osunut Pohjois-Karjalan maakuntakeskukseen, Suomen 12 suurimpaan kaupunkiin Joensuuhun. Kaupunki asetti vuonna 2014 ensimmäisenä suomalaisena kaupunkina ilmastotavoitteen, hiilineutraalius vuonna 2025. Saa nähdä, miten käy. Tiedä sitten, missä kohdin Heinävettä on maallista mammonaa jahdattu, kun kuntaan on osunut väkilukuun suhteutettuna sekä euromääräisesti että kappalemääräisesti eniten päävoittoja. Heinäveden tunnetuimpia nähtävyyksiä ovat Valamon ja Lintulannon luostarit.